videota. Ja no, te näette, tässä on kaikki kiekot, mitä mulla on kotona. Mulla on mökillä joitakin. Mutta, ja väki näyttää tyhjältä. Niin, mitäs muutakaan, kun rakennetaan mulle bagi nytten. Ja, no, voitais lähteä ihan täältä päästä liikkeelle, eli puttereista. Eli ihan aikana putterista, niin... Liat bagi. Aloitetaan ihan noista mun puttiputtereista. Tässä on mun toinen puttiputteri, joka tulee bagiin. Taas tähän reunaan. Sitten ykkösputtiputteri on tietysti mikäs muukaan kuin Nikkenosto, josta löytyy Niklas Anttila ja Tuomas Hyytiäisen nimmari. Toimii erittäin hyvin, ja tää eka kiekko siis, niin punainen linkki, toi menee tonne. Mutta tää, se me laitetaan tohon, mutta ei laita sitä vielä, koska täällä ei ole vielä täytettä, niin se ei mahu sinne kauan hyvin. Me laitetaan sen tohon noin, tohon sivuun. Tai itse asiassa laitetaan se nyt tähän näin. Niin tähän tulee ne kiekot, jotka tulee mulla tähän näin. Ja ne vaihtuu siis silloin tällöin. Mutta sitten, mulla on nyt täällä yksi putteri, joka on, tää on, kun tätä heittää, tai tää on mulla niinku aika lailla tarkoituksena niinku toiseksi varaputtiputteriksi. Sitten, no, kyllä me tarvitaan aika suora, tää on siis Shoguni, glovimuovina, eli tosi suora. Ja lopussa pieni feili, erittäin hyvä, tullut niinku tosi tarpeeseen mulla. Ollut tosi hyvä ostos. Ja se mun lähtee kans tähän kohtaan, niin laitan se tuohon. No. Sitten tarvitaan alivakaa heittoputteri. Ja no, siihen mä käytän mun kliffalinkkiä. Se on alivakaa, kun sitä heittää. Se tekee aika lailla tehtävänsä. Kyllä. Mutta enpä mä aika lailla pelkästään heitän tätä Shogunia, mutta kliffalinkki lähtee päkiin. Sitten, no, ylivakaata midaria, ylivakaata putteria siis. Mä en älyttömästi muita puttereita käytä heittoon kuin tätä. Mutta toinen niistä, tai toinen, mulla on kaksi ylivakaata, niinku ylivakaata midaria, putteria. Taktikki ja harppi. Ja tää taktiikka on Hardexo. Niin... En mä tiedä. Mulla on yleensä mitä kesäsin aina tää bagissa käytössä. Mutta kyllä mä sanoisin, että kyllä mä ehkä tässä talvellakin saan vähän paremman otteen. Niin kyllä mä otan tän nyt bagiin. Ja nyt tää harppi, niin se ei lähde bagiin. No, eipä mä muita puttereita tonne ota, ainakaan vielä. Mulla on nyt yhteensä 5 putteria bagissä, niin se on ihan hyvä tälleen mun mielestä. Että kun en mä käytä kuin pari, niin hyvä, siellä on pari vaihtoehtoa silti olla. Laitan nää nyt hetkeksi tohon sivuun ja katsotaan myöhemmin, et jos tarvitte. Sitten, midarit. Tällainen lätyskä midareita. Lähdetään tutkimaan. Näin, midarit. Eli aloitetaan alivakaasta midarista, niin ainakin aika mun alivakaan midari. Ehkä saatusti tietääkin, niin MD2 D-line. Siis tää on ihan super alivakaa. Et se lähtee tonne noin. Näin. Sitten mulla ei oikein muita alivakaita midareita ole. Enkä mä sillä lailla omasta mielestä tartte. Lähdetään sitten suoraan midariin hakeen, niin viime MD3 sinne laitetaan ja MD3 pariksi, niin mulla on tässä NS 3 erittäin hyvää vaihtoehtoa.
Ja kaikki on eri merkkejä. Kaikki on eri valmistajilta. Yksi on Warshipi Westside Diskiltä, Mako Kolmonen Innovalta ja MD Discmanialta. Ja mulla on nyt näiden välillä aika sellainen niin kuin mietintä, että mitä mä tonne laitan. Mut mulla on Warshipi, tää on aika hyvä kämmen. Niin kyllä se lähtee sinne. Mut sitten Mako Kolmonen vai MD. Niin tää on aina aika iso kysymysmerkki, että kumpi sinne lähtee. Kyllä mä MD:n sinne laitan. Se lähti jatkoon. Otetaan vielä hetkeksi vielä tää Warshipi täältä pois. Ja katsotaan, jos sinne jää tilaa, niin sit laitetaan se sinne. Eli se on nyt niin kuin aika varmasti tulossa. No, ylivakaita mitareita. Pardi, Methodi, Rocky. Pardi ei lähde päkiin. Nää lähtee päkiin. Metukka lähtee tänne boksiin, joten se laitetaan tuohon noin. Ja Rocky kolmonen ylivakaa. Tai vakaa, jos voi näin sanoa. Laitetaan se tänne näin. Ja no, metukan lisäksi pitää saada yksi aika suora. Niin kyllä me se MD3 sinne laitetaan. Tää on siis tätä alkuperäistä. Ei tota uutta italialaista. Se lähtee tohon noin. Sitten fairway driverit. Näitä drivereita on kaiken eniten distanseja. Näitä. Ja ihan ensimmäisen, mikä lähtee päkiin, mun viime ostas. Zeni, Nate Perkinsi, lähtee ehdottomasti päkiin. On hieno. Ja mitä mä pari heittoa heitin, niin omaan käteen aika sopiva. Et lentää suoraan, sit tollanen ja sit ting. Et sellainen, mitä mä heitin parhaimman heiton kolme heittoa, niin 91 metrinen. On hyvä. En vielä tiedä, laitanko ihan tänne vai tänne yläboksiin, niin laitetaan se tähän kysymysmerkiksi. No, mitä mä siis sitten nyt tarttisin täältä, niin lähdetään nyt kaivaa alivakaita raivereita. Alivakaita. Niin alivakaa. Underworldi. Itävärjäinen. Hieno. Ja toimii. Mun päkin yksi alivakaimmista kiekoista. Ja sitten Esa geomuovilla toimii toisena alivakana. Sitten mulla on nyt kaksi alivakaata, niin otetaan nyt sellaista aika suoraa. Niin instinkki. Mulla olisi täällä toinenkin instinkki, mutta sitä mä en halua laittaa, koska mä en tarvitse sitä. No. FD, se tulee käyttöön ja se lähtee ihan tähän yläjuttuun, niin laitetaan se tuohon noin. Suora kautta alivakaa, toimii. Sitten Neo Esa, working, ja lähtee ihan tuohon yläboksiin itselle. Ja aika suora sekin. Vandaali tulee käyttöön. Mä viimeksi täysin, että on mulle aika hyvä kiekko, mutta mä en ole vaan sitä käyttänyt niin paljon. Mut se lähtee. No tässä on aika lailla kaikki, mitkä lähtee tästä kohdasta. Katsotaan, pitääkö ottaa jotakin pois. Mutta toi oli siis aika suora loppufeidi. Ja Saintti aika suora. Sitten mun NS-ylivakaat, fairway driverit, Innova Leopard 3, tää on kulutettu ja tää on oikeesti ylivakaa, vaikka tää on ollut aika alivakaa, mutta tää on tää just Samuelilta ja tää on tällä hetkellä miltei flätti, niin siis laittaa tän suoraan, niin se tekee näin ja sit tulee ting, eli ylivakaa, sitä tarvitaan, ja sit toisena ylivakana FD. Immalta saatu kuvukas ja toimii. Sitten
Tiistain se raipat. Joo. Tänne ei jäänyt mitenkään älyttömästi tilaa. Mut kyllä sinne mahtuu, koska nää on aika pienikokoisia. Niin. Lähdetään alivakaamasta suunnasta. No, en mä tiedä. Mulla ei sillä lailla oo oikein alivakaita. Tistän se raippoja, että mä käytän just aikalaisit noita fairway drivereita niihin hommiin. No, mut lähetään aika suorasta liikkeelle, niin se ryke menee suoraan ja lopussa ding. Tätä mä heitän yksi pidemmälle. Sitten aika suoria, niin no majesti kämmenraippa. Tää on yksi mun lemppari kämmenkiekkoja. Ja toimii kämmenellä aika hyvin. Silloin tällöin käytän, pitäisi käyttää enemmän. No, heitetään nyt täältä sellaiset vaihtoehdot, että mä tiedän, mitä mä en ainakaan laita bagiin. Eli tällainen pinkka ei ainakaan tule bagiin, siitä olen miltei varma. Katsotaan näin vielä läpi. Joo, ei lähde näistä mikään bagiin. Näistä aika lailla kaikki lähtee bagiin, mutta lähdetään nyt luettelemaan nämä läpi. Eli ensimmäisenä meiltä näistä kiikosta lähtee, eli distance drivereista numero 3, niin, eli aika suoraa, niin DD2, aika flätti, en käytä paljon, pitäis käyttää enemmän mitä mä käytän, mut ei oo vaan niinku tullu käyttöön, aika leveä rimmi, ja kyllä. Sitten. No. Periaatteessa Westsidein Dessu. Mä kutsun tää ainakin sillä, vaikkei tää kyllä ihan ole. Että tää speedi, tää nopeus on vähän hiljaisempi ja glide, tai toi liito on vähän niinku, tää ei pitäisi lentää niin pitkälle. Tää on mun eka värjäys. Sitten tässä on turni 0 ja fade 3, eli melkein kuin Dessu, mutta vähän hitaampi. Ja aika suora on. Sitten kaksi kiekkoa, jotka lentää eka suoraan ja lopussa kääntää hyvin. Niin, näitä löytyy Star Dessu, Ricky Vaisoki, mulla oli aikaisemmin sininen yksilö, jonka olette nähnyt ainakin Jaalan Frisbee Golf -videolta. Se hukku Lemmenlaaksoa, niin piti käydä ostaa uusi ja ostin tämän Power Grip Tampereesta. Ja sitten yks mun bagi varmaan hienoimmista kiekoista, jos voi sanoa. Mysteriboksista saatu Metal Flake Braitti Innovalta. Ja ne lähtee tonne. Tää vielä on tilaa. Ja se oli siis Alfor Prispiltä mysteridiskiltä saatu. Sitten. No. Biisti. Tar biisti. Niin no. Ne oli aika suoria kiekkoja siis. No, otan tää biisti nu alas. Mutta ylivakain distance raippa itellä on Star Invictus. Kyllä, Ricky Vaisokin. Ricky Vaisokin kiekko. Nimerkiekko. Ja on hieno. Ostin tän Power Gripistä syksyllä Helsingistä talista, kun käytiin pelaamassa talilla, niin ostin tän sieltä Power Gripistä, toimii hyvin. Ja ylivakain distance driveri. Siinä aika lailla nyt on laitettu nämä kaikki kiekot tänne, mutta Star Beasti, niin kyllähän se tänne lähtee, eli tää on aika sama kiekko kuin Ryke, mutta tää ei enää vaan niin pitkälle, mutta käyttäytyy aika lailla samalla lailla.
sitten aika suora. Laitetaan se tohon väliin. Ja joo. No, tää tseni. Ai vitsi, ai vitsi. Mä haluaisin tän tänne laittaa, mä en tiedä mihin mä tän laitan. Kyllä mun on pakko laittaa sitä tänne ylös, ettei tää mene niin huonoon kuntoon. Niin, otetaan se sinne. Eli Esa, Neo Esa lähtee tänne. Mihin väliin? Tossa. Suora, tossa on toi. Se tohon väliin lähtee. Tää on aika piukkee tää mun väli. Saa hyvin otettua kiekkoja täältä välistä, jos haluaa. Mut. Nää kiekot nyt asennetaan tänne. Näin. Tässä on nyt mun bagi rakennettuna. Eli periaatteessa Intebagi kautta rakennetaan bagi video. Tällainen sieltä tuli. Aika lailla Discmania painotteinen. Löytyy vähän Innovaa ja pari Westsidea ja tällaista, mutta mä saan joululahjaksi Discmania Mystery Boxin, jonka mä tilasin juuri äsken. Mä saan sen joululahjaksi ja mä avaan sen jouluna. Mä saan sen periaatteessa niin kuin mummilta ja ukilta, että mä ostin se, mutta ne laittaa se raha mun tille ja mä vien sen heti mummolaan. Että mä avaan sen vasta jouluna ja mä saan sen vasta jouluna. Niin sieltä varmasti tulee bagiin täydennystä. Mä tuun tekemään varmasti siitä Mystery Boxista videon. Joo. Tällainen tää mun bagi on. Gamecraftin bagi ja sitten täältä löytyy just pesty Discmanian pyy. Eipä mun muuta. Tiedätte, tykätkää videosta, tilatkaa kanavaa, jos te ette vielä sitä tehnyt. Mut me nähdään ensi videossa. Se olisi morjesta, ihmiset.